Arvoisa puheenjohtaja, muut läsnäolijat ja kokousta seuraavat. Alustan muutamalla sanalla tulevaa aloitettani, eli kyse on tästä paljon keskustelua herättänyttä tuulivoimahankkeesta. Osallistuin viime keskiviikkona 19.4. Tevaniemen kaavaehdotuksen esittelytilaisuuteen ja siellä korviini tarttui erityisesti keskustelun mukana tämmöiset seikat, että kun esimerkiksi Tevaniemessä suunnitellaan maahan osittain kaivettavia kaapeleita, niin siellä sitten tuulivoiman edustajat ilmoitti, että pohjavesien tilapäinen samentuminen saattaa ilmetä siinä kohtaa, joka sitten hankkeen edetessä tai töiden edetessä sitten saattaa sitten kirkastua se vesi. No siinähän tietysti ollaan jo todella lähellä pohjavesiä. Ja toinen asia, mikä itse kiinnitin huomioon, oli se, että kun oli keskustelua myöskin siitä, että miten ennallistetaan ja puretaan sitten tulevaisuudessa mahdollisesti näitä rakenteita, niin siellä selkeästi hankkeen edustaja ilmoitti, että on vähemmän haitallista se, että poistetaan ainoastaan tuulivoimaloiden maanpäälliset rakenteet. Eli maan alle jäävät metalli- ja betonirakenteet sinne sitten jäävät. Ne on enempi haitallista sitten poistaa, eli haitallista joka tapauksessa. Mutta itse valtuustoaloitteeseen. Valtuustoaloite Konikallion tuulivoimahankkeen toteuttamista edellyttävien selvitysten sekä ympäristöluvan vaatimisesta. Kuten mainitsimme edellisessä valtuustoaloitteessamme, joka koski selvitystyön aloittamista kunnan maa-alueiden kaavoittamiseksi aurinkovoimaloiden käyttöön, katsomme, että Konikalliolle suunnitellun tuulivoimahankkeen hyödyt ja haitat tulee selvittää seikkaperäisesti ennen hankkeen eteenpäin viemistä. Selvityksen tulee olla selkeä, ymmärrettävä, realistinen ja kattava. Näistä vastuu kuuluu viranhaltijalle ja esittelijälle. Ja mikä tärkeintä, selvityksen tulee olla ennen kaikkea puolueeton. Myös kuntalaisille tulee asiakokonaisuus tuoda nähtäväksi sellaisella aikataululla, että siihen ehtii kiireettä ottaa kantaa niin halutessaan. Tällä hetkellä esimerkiksi havainnekuvat ja videot eivät puolueettomasti vastaa todellista tilannetta visuaalisuuden osalta, ei valoisan eikä pimeän vuorokauden ajalta. Alueen luontoarvot myös pohjavesien sekä maisemointienkin osalta tulee huomioida ennen hankkeen toteuttamista, edellyttää sille ympäristölupa, koska sen toiminnasta ei saa aiheutua terveyshaittaa eikä merkittävää ympäristön pilaantumista tai sen vaaraa. Syvälle maaperään upotetut teräs- ja betonirakenteet on näkymättömiin jääviä, joskaan ei millään tavalla vähäpätöisiä riskejä, kun kyse on pohjavesialueen reunaan rajoittuvasta alueesta. Hankkeen eteenpäin vieminen saati hyväksyminen olisikin vähintään kyseenalaista kunnassamme, kun kuntastrategiassaan markkinoi itseään Pirkanmaan vehreänä helmenä, jossa on upeat luonnon kansallismaisemat ja osana kuntamarkkinointia haluaa lisätä Hämeenkyrön kauniin luonnon ja ainutlaatuisten kansallismaisemien tunnettavuutta kotimaassa ja kansainvälisesti. Myös matkailijoiden ja muuttajien houkuttelu idyllisen ja edullisen elämän äärelle on kuntastrategiaamme kirjattu. Mikäli kuitenkin jostain syystä tuulivoimahanke toteutuu Konikalliolla, tulevaisuudessa sen päätyttyä maisemointi ja muu alueiden ennallistaminen tulee varmistaa siinäkin tapauksessa, että toimijalla ei siihen edellytyksiä enää olisikaan. Mikäli tätä ei huomioida, laskun maksaa kuntalaiset ja kustannukset ovat niin Hämeenkyrön kuin ikaalistenkin kuntien talouksissa huomattavat. Todettakoon, että myös ikaalisten perussuomalaiset ovat jättäneet saman sisältöisen valtuustoaloitteen 3.4. tänä vuonna. Edellä mainitun perusteella esitämme, että Hämeenkyrön kunta
edellyttää realistista, kattavaa ja ennen kaikkea puolueetonta selvitystä Konikallion tuulivoimahankkeesta, järjestää kuntalaisille osoitetun kuulemistilaisuuden, mahdollisesti useammankin, ja tulee vaatimaan ympäristölupaa ennen hankkeen eteenpäin viemistä tai sen hyväksymistä. Kiitos. Kiitos.